No niin. Tältä lämpimästä saunan lämmöstä erittäin lämpimät löylyt tulee. En ole vielä heittänyt, mutta uskon, että tulee lämpöä runsaasti. Pannaan vaikka puhelin kuvausmateriaali tohon, no, ja ei se kaatu. Tässä on tämmöstä uutta, näkyyköhän siinä videossa, tämmönen pussikka. Tää on niin pimeä, että kun ei ole laseja, niin tää on jotakin uutta tämmöstä hajustetta. Koitetaan laittaa tuota kiukaalle. Pannaan vähän vettä ja tulee hyvin löylyä. Erittäin hyvin. Nämä on tämmöisiä uutuustuotteita. Meidän verkkokaupasta saa sitten tilata tämmöisiä. Pannaan muutama raito tuohon veteen. Että tulee tommonen nenäaukaisu juttu. Mentoolihaju. Olipa raikas tuoksu. Heti tuli. Oh. Joo. On kuuma. On aika voimakasta tavaraa. Silmistä melkein vesi tuli, kun meni muutama. Että on hyvin tehokkaita astuja nää on, että kannattaa tilata. Meitä näitä toimitetaan kyllä pikana postitte tai postikuluja vastaan kun maksaa meidän tilille muutamia euroja. Ei ole kallis pussi. En ole vielä päättänyt, että paljonko se maksaa, mutta ei tää kallis varmaan ole. Että tässä kiitoksia tästäkin videosta.